Pyhälammella uskottiin ennen veden henkeen. Että oli järvessä ui joku hirviö. En tiedä, että tää Nikon kuulevi itse. Suomessa psykologinen thrilleri. Miten tämä oikein lähti käyntiin? Näpsen Venuksen toinen tuottaja Tenhosen Mikko. Joskus juteltiin näistä asioista vähän tällä samalla. Sanotaan tätä samaa asiaa ja tätä Mikolla sitten oli silloin yksi tämmöinen leffahankkeen idea, josta itse asiassa oli jotain kyllä, tässä oli jopa ensimmäinen käsikirjoitusversio kirjoitettu. Tämä idea perustui lähtökohtana oli tämmöinen Grimmin veljesten Satu Mylläri ja Vedenhenki. Ja sanotaan ne elementit, mitkä mua kiinnosti, oli se tietty myyttinen tausta siellä ja sitten tämmöinen psykologinen thrilleri siellä pystyy käsittelemään semmoista tunneskaalaa. Se on tietenkin sen ohjaajalle kauhean kiitollinen, että siellä pääsee isolle kankalle tekemään käyttämään elokuvallisia keinoja niin kuin aivan toisella lailla kuin jossain komediassa. Ai juu, ootaan ihan velipojan tänne, se pitää kuulla tämä. Männää! Tule auto! Kuinka paljon sitten siinä näyttelijänä niin uskaltaa tehdä, koska kuitenkin pitäisi olla pienesti ja sitten kuitenkin näkyvästi? Ja... No, kyllä mä niinku jotenkin tässä pyrin koko ajan tota kameranäyttelemistä opiskelemaan silleen, että aina vaan pienemmin ja pienemmin. Ja jopa niin kuin silleen, että vähemmän repliikkejä, niin kuin, että antakaa mun näytellä tää, että mä en halua sanoa, että antakaa mun näytellä tää. Silleen se niin kuin yleensä toimii, että sit vaan mun on hirveän vaikea tehdä ylipäätään töitä ohjaajien kanssa, joihin mä en luota. Mut sit kun luottaa, niin sit voi sanoa, että just, että nyt karsin minusta pois kaikki niin kuin turha. Mistä tämä elokuva sinun mielestäsi kertoo? Mikä on sinun mielestä keskeisin asia tässä? Tämä on ihmeellisen lässy vastaus, kun kyseessä on thrilleri, mutta tämä kertoo niin kuin äidin ja pojan suhteesta. Ja tämä kertoo niin kuin nuoresta naisesta, jolla tavallaan niin kuin paineet ja stressi ja väsymys on niin kuin vähän liian kovat. Ja syyllisyys kaikesta, mikä on hyvin tunnistettavaa varmaan niin kuin useallekin semmoinen, että pitäisi jaksaa työ ja perhe ja kaverit ja harrastukset ja silti on koko ajan syyllinen olo kaikesta. Niin NS-tarina vois hyvin niin kuin olla ihan perinteistä draamaakin, mutta tietenkin näin niin kuin suurelle elokuvan ystävälle niin se oli sit paljon kivempi päästä tekemään oikeasti niin kuin tällaista jotain vähän jännittävämpää. Onko täällä joku? Kenelle suosittelisit tätä elokuvaa? Ennen kaikkea, kyllähän tämä on elokuva, pitää tykätä jännityselokuvista varmaan, tai pidä, mutta sanotaan, että se on eduksetta, niin tämä nyt ei ole semmoinen ihan kepeä hurttia huumoria suinkaan, että mikä kepeä ralli tarkoitus olla, että aika tumma sävyinen, mutta niin ihmisille, jotka haluavat elokuvasta suuria tunteita, mä pyrin tekemään mahdollisimman suuria elokuvakokemuksia kykyni mukaan ja ainakin jossain määrin uskoisin tässä onnistuneeni. Itsehän kun on minä lapsen isä, niin tämä on lähtenyt ehkä niistä ajatuksista just tästä, että varmasti puhuttelee työtä tekeviä ihmisiä, jotka stressaa sitä
työn ja perheen välisen ajankäytön ristiriidoista. Mutta kyllä mä sanoisin, että kaikki, jotka haluavat kiehtovan elokuvakokemuksen ja ehkä nähdä semmoista Suuren Kankaan elokuvaa, jossa on tunnelmia, ja, niin heille.